Eli kalapinnas. Sinun eka heittäjä. Eka heittäjä heti ahaa. No niin. Nyt ollaan täällä lähdettiin pojan kanssa tämmöiselle iltapistolle tähän lähirantaan. Ostettiin pojalle uusi virvelisetti, niin sehän piti lähteä sitä heti kokeilemaan. Sehän heti nappasi ahvenen tuosta. Ensimmäisellä heitolla sai ahven. Ei kylläkään millään koolla pilattu, mutta kuitenkin eka heitolla kala. Nyt on ilmat lämmennyt sopivasti, että on semmoista 20 lämmintä, niin alkaa kalakin liikkua ja toivottavasti saadaan jotakin saalista. Minäkin lähden nakkomaan tuonne uistinta vetteen, niin katsotaan saataisiko me jotain saalista. Lähdetään kokeilemaan tämmöisellä viidakonverisellä lotolla. Saataisiko mitään. Voi vittu, miten se tuonne mullakin meni? Poika heitti äsken tuonne rantapuskaan tuon uistimen, niin meikä heti seuraavalla heitolla matkii sitä ja heitin kanssa sen tänne. Tässä kuinka... Tässä menee siima. Ei olisi muuten lähtenyt, kun se on tuolta tuo siima kiertänyt tuonne. Lähdetäänpä nyt tänne virvelin tykö katsomaan, että saadaanko me kelattua se pois. No niin, tännehän se tuli. Nyt ei muuta kuin lotto takaisin. Aletaan pyytää. Alkaa tuulemaan mukavasti, niin voi ottaa tämän hupunkin päästä pois. Lähti nimittäin sääske kiusaamasta, kun alkoi tuulemaan. Aika lämpimäksi meni ilma, että 20 nyt lämmintä, niin kaikki hyttysekin kuoriutunut tuolta ja sääsket hyökännyt kimppuun, mutta nyt kun se tuulee, niin se onneksi vähän nakkoo noita sääskiä tältä pois, niin saa vähän aikaa nakella rauhassa. Kellapa tässä on tämmönen hyvännäköinen paikka. Ei tullut sillä viidakkolotolla mitään, niin laitetaan tämmönen mepsin perhovilikkunen. Punaisia pisteitä, se on täällä pohjoisessa aika kova sana. Kokkelapa tulisiko tällä mitään? Äsken joku kävi nykkimässä mutta ei ole tullut nyt toistamiseen. No nyt on. No ei. Kyllä siellä joku käy nykkiä sitä, mutta se ei vaan taho oikein kellekään kelevä kunnon. Nyt on kala kiinni. Aha, ei. Ei se pääs. No voi. Pikku ahvenet sinä. Ne kovin isoja ahvenetin likätä olemassa. Tässä nyt joku, että saisi näytillä. No nyt on kala kiinni. Jos. Ei. Se pääsi irti. Se oli hauki. Näittekö? Siinä, no nyt otti taas kiinni. Eikä pysy siinä. No ei. No nyt! Ei. Iski tuossa ihan rannassa. Tähän me kohta otetaan. Hauentonikka siinä kiusa. Jokohan se nyt ottaa siihen. Vai joko se kyllästä? Tuolla se hauki äsken kiusasi meikäläistä. Tässä on tämmönen, tällä heitin, niin pannaanpa nyt tämmönen mepsi kolmonen hopealippanen. Kokkela jäskö se tähän se hauki kiinni. Kiitos.
Niin. No nyt, nyt otti kalaa kiinni. Ai. No niin. Kato. Ei ollut hauki, ei ollut hauki, joka kiusas. On. Ei ne ole pakko ottaa sitä. Katsotaan miten se on koukku kiinni. Nää on kyllä mukavia nää säännöt, vaikka nää aika tämmösiä terhakkaan pirteitä. On tämä ihan mukavan kokoinen. Ei tämä ihan pienimmästä päästä. Hei, kattokaahan nyt. Tää mepsi hopeisella kolmosen lipalla, niin tämmönen jättisäännöllä. Tämähän on tosi hyvä kala. Valtaisa, vaikka särkikala onkin, niin moni tätä pitää semmoisena pahanmakuisena kalana, mutta tää on hyvä, kun tämä savustaa. Viime keväänä sain elämäni ensimmäisen säänävän tämän kokoisen ja me savustettiin se mökillä ja oli hyvää. Oli hyvää ja nyt ei muuta kuin savustuspöntö ostaa. Ei muuta kuin tänä iltana ottaa suolet pois ja laittaa suolaa ja huomenna pääsee savustaa. Mutta jatketaan, jos saatais toinen. Ei tullu enää sillä hopeella mepsillä enää mitään, niin pannaanpa sitten tämmönen kumikalamepsi. Aikanaan Kemijärvestä ukin mielestä tää oli ainoa, millä sai ahvenia ja hyvin tällä ahvenia saatiinkin, tähän ei kauheasti hauvet ottanut. Nyt on löytynyt sitten viime kesänä tuolta Rismasta jälleen näitä mepsejä ja ostin näitä aika paljon, ehkä vähän liikaakin, mutta ei vähän haittaisia pohoja, niin löytyy näitä. Lähdetäänpä näillä kokkeille, että iskisikö säyny näin. No, nyt on. Siellä on, mikä siellä on? Tällä ei pitänyt saada haukia, niin heti on hauki kiinni. Sullakin on kalaa. Tuplakalat, pojalla ahven, mulla on hauki. Joo, tämmönen hauenmötikkä. Kiloinen hauki. Päästetään takas. Nyt on kala taas. Aha. Pikkunen, no vähän isompi. Kyllä tämä jo melkein näitäkin puolenkymmentä saisi. Niin. On aika nätti kala tää säännö. Punaiset evät ja tuommoinen oikein kirkas tuo kylki. Sitten suolataan hyvin ja annetaan yö yli olla suolassa. No, nyt siinä on sitä suolaa. No niin, eilen saatiin säynää, tänään se savustetaan. Savustuspönttökin on homma. Tänähän ei ole mikään sponsorin mainostusjuttu, vaan tää on ihan niin omalla kovalla rahalla ostettu. Aletaanpa kasaamaan tuota. Hörpitään kahalle. Noin. Siinä on meidän savustuspönttö valmis. Nyt ei muuta kuin kalaa hakemaan ja aletaan savustaa. No niin.
Ei muuta kuin leppälastut ja sokeripalat tonne. Tää kala on ollut yö yli tuolla suolassa jääkaapissa. Nyt se pannaan tänne savupöön. Laita muuten kommenttia sinne videoon, että pitääkö sinun mielestä kalaa niin suolata ennen vai jälkeen savustuksen. Se jakaa aika paljon mielipiteitä, että kummin pää se pitäisi tehdä. Johtosein. Sitten odotellaan ja katsellaan mitä tapahtuu. No niin, nyt on kala siellä ollut savustumassa, niin lähdetäänpä katsoa, että ton, joko se on kypsää. Päästäänkö syömään? Mulla tosiaan jäi tässä aluksi tää kansi ei ollut kunnolla kiinni, niin että pääs vähän samua pihalle. Katsotaan onko tässä tämä selkeä ruoto on. Kyllähän se kypsä alusta on. Lähtee nimittäin näin hyvin nämä eväät ja muut tältä. Sontapilotit tuli heti tuo. Savukalalle tuoksui. On hyvä. Säynävässä on tässä selässä näitä ruotoja. Tämä pyrstyhän se on kaikki särkikalaa, niin täällä on vähiten ruotoja. Ei saa kuuma. Mutta on hyvä. Nyt me lähden syömään tätä. Kiitos videon katselusta ja palataan astialle taas. Uuden videon parissa.